Olen Antti Vauhkonen. Olemme tällä hetkellä Kalliolla luomutilalla Etelä-Savossa Mikkelin Haukivuorella. Olemme viljelleet vaimoni Elinan kanssa Kalliolan tilaa 2014 vuodesta. Vanhempani viljelivät aikanaan marjaa ja he ovat siirtäneet tilan luomutuotantoon 2000-luvun vaihteessa. Kalliolla luomulla toiminta on ympäri vuoden. Kesäaikana meitä ja työntekijöitä työllistää kesän viljelytyöt, sadonkorjuutyöt ja talvella pakataan varastovihanneksia. Kalliolan tilalla siirryttiin luomuviljelyyn 2000-luvun alussa. Sitä ennen täällä oli marjanviljelyä, mutta luomuviljelyyn siirtymisen myötä kasveiksi vaihtuivat vihannekset. Me olemme kehittäneet tuotantoa ja viljelykiertoon on lisäksi tullut mukaan lehtikaali, purjo ja sipulit. Meillä yrittäjillä tietysti talvella korostuu suunnittelu. Koko tuleva kausi rakennetaan, aikataulutetaan talven aikaan, mitä viljellään, milloin viljellään, kuka tekee työt. Se on yllättävän iso homma meidänkin tilalla. Olen tyytyväinen siihen kehitykseen, mitä tilalla on viime vuosina tapahtunut. Ollaan investoitu koneisiin, rakennuksiin ja tuotanto on tällä hetkellä tehokasta. Kulunut kesä on ollut tosi haastava säiden suhteen, mutta silti kasvustot näyttää hyvältä, eli myös peltojen kasvukykyä ja kasvukuntaa on pystytty ylläpitämään. Ja se on kestänyt myös tämmöiset äärimmäiset olosuhteet. Eli lyhyesti sanottuna olen tyytyväinen tilan nykykuntoon ja kehitykseen, mitä itse ollaan saatu aikaan. Meidän tavoitteena on edelleen kehittää tilaa, sen tuotantoa, toimintaa aina varmemmaksi ja varmemmaksi. Ei niinkään kasvattamalla tilaa, vaan varmistamalla, että satotasot pysyy hyvänä. Pidämme huolta ympäristöstä, vesistöstä. Toivon, että 10 vuoden päästä tila on edelleen elinkelpoinen, tuottaa tehokkaasti hyvänmakuisia, hyvälaatuisia kuluttajien suosimia luomuelintarvikkeita. Siinä tärkein tavoite. Tähän tavoitteeseen päästään hyvällä suunnittelulla. Otetaan oppia alan muista toimijoista. Meillä on vihannestilalla käytössä laatujärjestelmät, mitkä osaltaan kirittää meitä näissä asioiden parantamisessa. Töitä riittää ympäri vuoden ja suunnittelulla on tosi iso merkitys, että mihin suuntaan tämä toiminta menee. Kuluttajille tietenkin terveisenä, että suosikaa kotimaista. Se on monella tapaa hyvä valinta. Ja kollegoille tietenkin jaksamista, teemme todella tärkeää työtä. Ja muistetaan kuunnella sitä kuluttajaa, että mitä he kaupasta haluavat ostaa, niin tuotetaan heille sitä.